päästetään ääneen Jokerien tanskalaiskapteeni Peter Regin. Reginillä menossa Jokereissa 5. KHL-kausi, mutta herralta löytyy vyöltä myös reilusti yli 200 NHL-ottelua. Regan, the young Dane, back of the net. Circle, shoots, he scores! Peter Regan! My ultimate goal was to make it to the NHL and just play one game. That was kind of, at that time, no Danish players had played. I just wanted that one game so that if I was to retire one day, that I would have played one game in the NHL and got the call up. And then I remember as soon as after the first game, I was like, oh, it would be nice too if I could score a goal too. Muutaman päivän kuluttua Peter Reginin ensimmäisestä NHL-maalista tulee kuluneeksi tasan 11 vuotta. Tanskalainen pelasi NHL:ssä 7 kaudella ja otteluja kertyi lähes 250. Sen jälkeen matka jatkui Jokereihin keväällä 2015. Feel at home in the city and in the club and I don't feel like I'm going away when I come here and after the summer. I feel like I'm going home to play, so we'll always have a special spot in me. Viime vuosi oli kokeneelle tanskalaiselle vaikea ja se sai hänet jo kyseenalaistamaan itsensä pelaajana. Tänä vuonna joukkueen kapteeni on kuitenkin löytänyt itseluottamuksensa takaisin ja palannut huipputasolle. Especially last year was a tough year for me personally. You wonder at some point if you're ever gonna get back to the level that I want to be at. But at some point I think you just have to move forward and I think I did that this summer and keep the confidence high and try to put together a good season and I think it's been going all right so far. Reginin sopimus Jokereissa loppuu tähän kauteen, mutta hän ei vielä mieti tulevaisuuttaan liian pitkälle. I've been here for a long time and I'll do everything I can for this team to win whether I have a contract or not and that's not going to change. I just try to go and do the best I can every game. That's all I can do for myself and for the team. Peter Regin, hänellä tosiaan sopimus katkolla ja kuten juttu kertoo, ja hänellä ei sopimusta tällä hetkellä ainakaan sellaisesta ole ulospäin kerrottu. Miltä näyttää tällä hetkellä tilanne Peter Reginin jatkosuhteen, jos Esa Pirne spekuloi? No, tietenkin hän 2 ensimmäistä kautta Jokereissa, niin 48 pistettä, pelasi noin 20 minuuttia pelissä ykkössentterinä, niin kyllähän nämä otteet toi hänelle 3 vuoden pitkän sopimuksen, rahakkaan joukkueen parhaiten palkattu pelaaja, sitten 2 seuraavaa kautta 31-29 pistettä, niin viime kaudella 10 pistettä kaiken kaikkiaan, niin ehkä se on, mitä seurajohto miettii, että mikä hänen tilanne on, että pystyykö enää niin paljon laittamaan rahaa kiinni hänen otteisiin tai hänen varaan alkaa ikää tulemaan. Hän on näyttänyt, että hän pystyy KHL:ssa olemaan huippusentteri, varsinkin Jokereissa, mutta vähän myös niin kuin Regin itse sanoi, vähän jollakin tavalla sain tuosta kiinni, että vielä ei ole jatkosopimusta tehty. Varmasti näen, että hänellä paikka Jokereissa on ilman muuta, mutta sitten myös sopimusneuvottelussa se ensimmäinen lukema todennäköisesti pitää 1 tai 2 pykälää tulla alaspäin jatkosopimuksen kannalta, ja uskon, että siihen seurajohto voisi olla valmiina. Tietenkin, koska ei tiedä, mitä siellä on tarjolla, tyyppiin Kemppainen tai joku muu, Manninen haluaisi tulla takaisin tai jotain muuta, mihin Jokerit vai sitten johto päättää rahansa laittaa. Tietysti taas toisaalta Reginillä nyt todella vahva kausi taas jälleen kerran menossa. Kuinka isona palasena Jokerijoukkuetta tällä hetkellä näet Reginin juuri nyt? No, yksi tärkeimmistä totta kai. Fakta on se, että siinä on Regini Kontiola 2 tulosta tekevää sentteriä tällä hetkellä. Sen jälkeen Nurman, Biström tai Niemi, niin he ei ole pisteitä tekeviä senttereitä ja enemmän niin kuin 2 suunnan pelaajia. Jokerit tarvii, jos he haluaa menestyä tai kun he haluaa menestyä, niin että sentterit pystyy tuottamaan tehoja. Ja ehkä kysymys on siinä, että onko se Regin, onko se Kontiola vai tuleeko ulkopuolelta joku niin kuin pitkän tähtäimen suunnitelma, nuorempi kaveri, jolla on pitkä sopimus sitten. Että nämä on vaikeita palasia, mistä me ei tiedetä, ei tiedä, mikä neuvottelutilanne on tällä hetkellä, mitä on tarjolla, mutta yksi tärkeimmistä jokeripelaajista varmasti, ehkä niin kuin johtohahmona yksi ehdottomasti tärkein jokeri kokonaisuudessa. Ja millä tavalla hän otti viime kauden vielä, että oli todella vaikea haastattelussa, tuli aina antamaan puhujoukkueen edusta
sano vielä sitä, että hän on valmis tekemään mitä vaan, niin jollakin tavalla näkisin mielellään, että hän jatkaisi Jokereissa. Kyllä hän tietyllä tapaa nimenomaan kaikki tämä haastattelut ja muutenkin tämmöinen presenssi, mikä hänestä huokuu, niin kyllähän hän todella kapteeni on. On, ja se karisma, mikä hänellä on, ja ystävällisyys tuossa käytävällä, kun mennään huonokin pelin jälkeen, niin muutama pelaaja niin näkee TV-ryhmän, niin hyvä kun päivää sanoo, mutta hän aina juttelee ja tulee kysellä, että miten lähetys meni. Ja sillä tavalla herrasmies on johtaja, että se ottelusuoritus ei sinun persoonaan vaikuta. Sä oot silti sun oman käytöksen, sä oot kaikille ystävällinen ja niin kuin viimeisen päälle johtaja, niin kuin pitää olla. Että, niin kuin sanoin, mielellään näkisin herran kaveri Jokereissa, mutta se on sitten Kurja Vuorinen, joka tuolla miettii sitä sapluunaa paljon pelejä budjettia käytössä.